Tervetuloa uuteen videoon. Tässä videossa pelataan taas Minecraftia. Tää saattaa tulla jopa samana päivänä 2 videota ulos, tai sitten tää tulee huomenna, niin kuin tässä päivästä huomenna, eli teille tänään. Tai no kuitenkin, mun yksi katsoja kyllä tietää, tai ainakin se välillä katsoo mun videot, niin se tietää miten mulla on mikki. Musta tuntuu, että ette halua tietää, se ei oo ainakaan mun suussa tällä hetkellä. Musta tuntuu, että se on ehkä varmaan hyvä teille. Musta tuntuu, että mä tuun leikata pois. En mä. Mä mietin, että mä voisin tässä välissä käydä etsiä ruokaa. Juu. Mennäänpä nyt. Mä vähän puhun aika vähän, kun Mutta tosiaan mä ajattelin, että mä rakennan tän talon jotenkin hyvin. Mä teen tonne ullakon. Sitten mä voisin tehdä jotain farmia, niinku perusruokafarmia. Sitten mä voisin... En tiedä. Mä teen jotain. Niin nyt mä alan... Nyt mä menen Afkiluolaan, eli mun kotiin. Tosiaan. Mä otan mikrofonin käteen, nyt kuulette mitä tän eron mä nyt puhun tässä ihan normia äänellä, aika erilainen, mä en tiedä kuuletteko te mua sieltä asti, ja sitten tämmönen oli niinku aiemmin mun äänenlaatu, niin nyt niin kertokaa ihmeessä, että onks tää... Oho, mun mikki. Ihmeessä, että onks tää parempi vai huonompi. Mutta mä teen tän videon nyt tälleen, niin pieraskaa vaikka mun päälle, josta ei oo tarpeeksi hyvää tää laatu teille. Niin. Mutta tämä on kyllä hyvä. Jatketaan. Olisikohan täällä jo tarpeeksi? No, mennään noilla ainakin alkuun. Tää on hirveä ASMR varmaan tää mun normi pelivideo äänet. Nyt alkaa kohta yö, mä veän tästä tän. Ja varmaan riittää tähän tasan. Voi juma. Sitten mennään omaan kotiin Kullankalliiseen. Mitäköhän täällä on? Rautaa. Älkää kysykö mitä äsken tapahtui. Mut jos mä saan tän tänä päivänä julkaistua, tää varmaan tulee joskus... Oota, mä mietin. Mä oon saanut tän kuvattua 6:30. Mä oon saanut tän editoitua joskus varmaan about 8. Niin tää on varmaan joskus 9 varmaan on YouTubessa. Tällä ei oo nyt kiva, täällä on myrsky tai tämmönen... ei. Mä oon lukenut, että myrsky eikä mikään ukkosmyrsky, voihan vieru sentään. No ei tässä auta muu kuin alkaa rakentaa.
Oi että. Ja jos mietitte, missä nämä kolahukset kuuluu, niin mulla menee... Mä nostan jostain syystä, kun mä siirrän niin mun ohjausta, niin mä sitten nostan mun hiireen jostain syystä. Eli mulla on siis hiirilemmikkinä. Ha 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 ha. Eikö ollutkin hauska? Niin sitä minäkin. Ettekö te oikeesti nauranutkaan? Ja tää mikkihan on siis tänään ostettu. Mä oon kyllä niin hyvä. Oi että mä oon niin hyvä. Mä olen niin hyvä tässä, mä oon ihan surkia. Rakikuit YKK. Ai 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 ai. Ja siitähän meni soihtu. Yksi kopel soihtu tuhottu. Jos mä vien vaikka tästä keskipalkin. Ei. Jos näillä sais katon tehtyä. Ois... Kattokaa nyt miten hyvä mä oon. Tää mikrofoni on mun suussa tällä hetkellä. Ei oikeesti oo. Mä en tiedä miten hygieninen tää mun mikrofonijärjestelmä on, mutta... No... Niin mullahan ei oo ikkunat vielä valmiina ja mulla on lasia tulemassa. Nyt on kotoisa olo, kun ei sada täällä sisällä. Otetaanpa tuolta lasit. Vai pitäisikö mun tehdä lasikatto? 5. Mikä olisi mun idea? En mä Cobblestonea viihdy tänne laittaa. Marmorikin on sitten loppujen lopuksi niin ruma, niin vetän kuule... No ei, kuule vetän kokonaan vaan tää. Mä unohdin, että mä oon edes yhden seinän laseja laittanut vielä. Niin se pääsi unohtumaan. Hetkonen. Hei, tehdäänpä tämmönen testit, ette nyt kuule mun ääni, mutta kuulette. Miltä kuulostaa mun nää näppäimen äänet, kun mä pelaan. Ja tää on nyt vissiin nää äänet synkässä, koska tää on nyt tässä videon niinku mikrofonina. Koska mä... Kiva, mennäänpäs nyt nukkumaan! Menen nopeempa. Hetkonen. Täältä näin. Mä vielä siirrän jossain vaiheessa mun sängyn tuonne ylös. Mä voisin itse asiassa nyt ottaa tän matkaan. Sängyn siirtämisessä on aina se huono puoli, että edes kuolee matkan varrella. Eli mä veikkaan, että mä en nyt delaa tässä matkan varrella. Onkohan tossa tekijä oikein tai jotain rikollista sanoa delaaminen. Silleen niinku, miten se sanotaan. No, jos sen sano. Ja nyt muista laittaa se respawn pointti. Otan tuohon. No. Hyi jumala, mä olin just sanomassa, että mä näin tuolla creeperin. Ja sehän räjähti. Mä olin just sanomassa, että mä näin just creeperin, että nyt mä alan näkee harhoin, niin sitten mitä tapahtuu kohta. Mulla on base räjähtänyt tässä. Joo, ei tää...
varmaan riitä. Joo, ei. Oi jumala. No, näitä sattuu. Mä vedän tuosta vähän apiolla. Siis, hyi jumala! Näillä on joku ongelma näillä creepereillä. Oi jumala. Oi jumala joo. Sitten ollaan nyt täällä. Kiva. Tuu vaan. Tuu vaan, herra creeperi. Räjähä vaan. Räjähä vaan. Noin, kato. Mä osaan pelata. Mihin se skeletoni katos? Se varmaan delas. Näillä on joku ongelma näillä. Ihan vainoharhanen nyt. Punnat ampiaisi creepereiksi. Joo, kiva. Hetkonen, mä unohdin tänne, niin te varmaan haluatte tosiaan kuulla mun äänen. Voisin uskoa niin. Mutta tosiaan semmoista. Tosiaan, kauankohan mä oon muuten tehnyt tätä. Alkaa ole pikkuhiljaa. Vetän tää talo loppuun ja sitten on ehkä tän videon aika, en tiedä. Vielä sängyt. Vetän vielä. Se on hyvä siinä noin. Sitten mä käyn hakemaan täältä nämä itelle. Tuonne sisälle. Ja sitten varmaan vielä laitetaan nuo tuosta. Joo, ton mä leikkaan pois. Kuulepa. Ok. Sitten totta kai vanha kunnon timelapse alkaa ihan juuri näillä hetkillä. Katsokaa tuota laatua. Pitäisikö mua ottaa tunti tätä videota materiaalia ja tehdä vähän pitempi video? Sehän voisi olla silleen. Joo, mutta joo, mä oon pakko saattoi. No niin. Ja jatkuu, tossa piti tehdä, miksi mun ääni kuulosti mun korvan tolta, mutta piti tehdä vähän säätelyitä, eli toisin sanoen, mitä tää säheltä,
Nytten alkaa timelapse, joten... Tai ei alakaan. Laatuisen rakentamiseen. No niin, eikö? No niin, päivä. Tässä videossa rakennetaan kattoa. Tässä tänne. Piti rakentaa tämä tälle, että ikkunasta näkee jotain. Niin se nyt vähän melkein näköjään unohtui multa. Että mun pitää tehdä vaan tähän tämmönen katto. Et kysyilkö mun suunnittelutaidoista. Mutta on sitä mitä tällä rahalla saa. Viimeksi rakentanut kattoa varmaan jossain luovamaassa, kun en mä paljon pelaa survia. Mun mielestä se ei ole niin kiinnostavaa, mutta nyt alkaa kiinnostaa, kun te katsotte näitä videoita. Niin mä ajattelin, että sehän olisi ihan hauska varmaan ehkä kuvata, niin että jos kuvattais sitä. On hyvä, ettei tipu tuonne blokkeja, koska mä en jaksa niitä alkaa hakea sieltä. Noin. No. Hei, kertokaapa kommenteissa, mitä mieltä te olette entitykrämmäyksestä. Mun mielestä se on ihan niinku turha. Alkaa aurinko laskea. Eiköhän mennä nukkumaan. Siinä tapauksessa, jos laitetaanpa uuniin yksi kananliha ja hieman hiiltä. Tää on ihan hyvä mun mielestä tää mun rakentama viritelmä. Eli siis mun koti. Jos sinne ei nyt spawnaisi mobeja, jos sinne spawnaa yksikin mobi, niin mä kuittaan. Ihan niin kuin suomeksi sanottuna. Noin. Ja kohta käydään tsekkaan, miltä mun talo näyttää. Mutta sitä ennen kaivetaan nää pois. Tai hakataan.
No niin. Nyt mulla on ihan tämmönen kiva pikku kotoisa kämppä. Tää näyttää ihan silleen, että tässä on normikatto täältä silleen joo. Ihan hyvä sitten käydä sisällä. Hetkonen, miten täältä näkee läpi? Hetkonen, mähän näen ton katon tuolla. Hetkonen. Sitten mennään tänne sivulle kattoon, niin täältä mä en tajunnut, että tää noin tyhmältä. Ja mä en tajunnut, että mä oon näin tyhmä. Ei vaan. No antaa ihan semi. Mulle tulee mieleen joku lastenohjelman lava-auto, että siinä on semmonen kulmikas kolmiokatto ja sitten lava. Mutta tosiaan, katsotaan miten mä saan paistetusta kanasta. Syödään se. Jos mä saisin heltit täyteen, olisi kyllä kiva. Yes. Ja mennään tähän. Ja tykkää videosta, tilaa kanava, se on moi moi.